morjesta, hyvät ilotulitteiden ystävät. Kävin just äsken penkomassa ilotulitteiden varastoa ja tältähän löytyi kaiken näköistä mielenkiintoista. Ja siitä tuli mieleen, että se aika vuodesta taas lähestyy. Oikeastaan se on jo päällänsä, kun tämä aihe kiinnostaa rutkasti. Ja kävin katsomassa Pirun viekään Facebookista, ei löynyt mitään kunnon ilotulitteaiheista ryhmää ainakaan ennen tätä. Jotenka tartuttiin Riken kanssa tuumasta toimeen ja nyt on viimein avattu ilotulittajat. Ryhmä Facebook, joten kaikki ilotulitteiden ystävät nyt sinne liittymään ja meidän kanssa turisemaan ilotulite-asioista. Niin kyllä lähtee. Siellä on kaikennäköistä kivaa varmasti tarjolla, kun tämä homma lähtee käyntiin, joten ei muuta kuin sinne vaan. Ja totta kai tietysti, kuten kaikissa ryhmissä, niin sielläkin on jonkinnäköiset säännöt ja niitä tulee totta kai noudattaa myöskin. Ja jos näin ei tapahdu, niin siitä voi jonkinnäköisiä seurauksia tulla, mutta ihan oikeasti asiallista, kunnollista keskustelua pidetään. Homma mukavana kaikkien osapuolten puolesta ja ei muuta kuin mitenkään hauskaa. Sinne on siis nyt mahdollisuus liittyä. Facebookin haulla löytyy ilotulittajat. Ja mikäli tämä homma tästä lähtee oikein kunnolla käyntiin, niin totta kai meillä on jatkosuunnitelmiakin, joita jatkossa näkyy. Ja oikeastaan tämä ilotulittajat on nyt mulla ja Rikellä sellainen tietty nimi, jolla voidaan jatkossa toimia muutenkin meidän omien videoidemme kautta. Ja jotain kivaa saattaa vielä olla luvassa, joten pysykään kanavalla. Mutta nyt kaikki Facebookin ilotulittajat ryhmään. Kiitos, moi. Aplodia. Oliko hieno? Oli.